Aamulla kun kotoa lähdin, niin pohdiskelin tämän päivän juoksutusta, millä tavalla tehdään, ja varasin sitten että vessasta valmivuudesta vessapaperin mukaan, että jos ei täällä ole muuta kiinnostavaa asiaa, niin ainakin sitten ripustetaan tämä housunlahkeisiin erilaisiin esittyviin. Tuntuu siltä, että me ei sitä vessapaperia tarvita tällä hetkellä. Meillä on konkreettista asiaa tehtävissä, ja me ollaan ympäristössä, missä syttyy ensimmäinen pohjoismainen sähköolo vähän toistasataa vuotta sitten, ja tuossa äsken Mikan kanssa katsottiin ulkoa, niin siellä syntyy tällä hetkellä elokuvaa tuossa sisäpihalla, siellä on peilejä siitä. Eli tämä tehdas, joka aikoinaan tehnyt konkreettisia tuotteita, toteuttaa tällä hetkellä palveluita ja muuta kovalla tahtia, eli tämä ympäristö on lähtenyt uuteen elämään vahvalla tavalla, ja toivottavasti tänä päivänä osoittaa myös se, että kun tässä älyliikennepuolella on konkreettisia asioita tehtävänä, millä tavalla tämä asia muuttuu ihan käsin kosketeltavaksi, eli eurolla ostettuna ja 2 myytynä se tuo meille kaikille prosentin voiton. Nyt me varattiin tässä sillä tavalla, että me haluttiin, että me ei keskustella mistään yksittäisestä tutkimuksesta tai hankkeesta, vaan me varattiin enemmän aikaa verkottua, keskustella siitä. Eli viereiseen tilaan on varattuna tämmöinen demotila, missä on yritykset, erilaiset tutkimushankkeet esillä tällä hetkellä. Haastakaa esittäjät, haastakaa puhujat, tulkaa esittäytymään, haluan esittää tätä kontribuutioita tähän älyliikenteeseen ratkaisuihin. Kovasti puhutaan siitä, että Suomi on tällä hetkellä suuressa murroksessa, että Suomessa ei tällä hetkellä loppuu työ tuotekehittäjältä ja tehtaalta. Me uskotaan vakavasti siitä, että älyliikenne on tehdasympäristö, joka tuo liiketoimintaa yrityksille, tuo liiketoimintaa kehittäjille, tuo liiketoimintaa raudantekijöille, niin kuin Elias kertoi tuossa sähköautojen puolella. Niin tähän asiaan on varattu nyt aika keskustella tuolla sitten lounaan yhteydessä. Mutta tässä vaiheessa nyt me haluttiin tietoisesti tehdä Mikan kanssa tätä tavalla, että me ei haluttu kysymyksen esitysten välillä, vaan käytiin esityksen läpi, niin voitaisiin nyt ottaa pieni keskustelu tässä aamupäivän haasteista. Jos joku on sitä mieltä, että on hölynpölyä, niin saisi sanoa ääneen sen nyt. Tai tämä ei ole konkreettista. Ja rakentavia kommentteja, joita tässä vaiheessa, kun tämän aamupäivän yhteenveto, ennen kuin siirrytään lounaalle, niin nyt puheenvuoro on vapaa. Voisi ehkä tässä vaiheessa pikkuisen haastaa sitten yleisöä sillä tavalla, että Ilmassa Jussi, joka on mun esimies 90-luvulla, jossa toteutettiin mobiilimaailman murrosta, niin mitä neuvoisitaan yhteisön tekevän, jotta älyliikenne muuttuu esitelmistä bisnekseksi? Joo, kiitos vaan hyvästä aamupäivästä ja saa sellaista yleiskäsitystä, että mitä tämä ITS on. Ja mä tällä hetkellä toimin muutamien startup-yritysten hallituksessa ja sillä tavalla edistän tätäkin aluetta. Se mitä tämähän on hirveän laaja alue. Mun mielestä tämä muistuttaa, tämä vaatii semmoiset, että tässä olisi niin joku tämmöinen katto-organisaatio, joka niin kuin, tavallaan joku elimen pitäisi ottaa rooli tästä arkkitehtuurista. Siellä on arkkitehtuuri tai framework, siellä on tietokannat, kaikki ja tämän tyyppiset asiat, jotka pitää niin peksata ja toisaalta tämä ITS sinänsä pitäisi määritellä, että mitä siihen kuuluu ja mitä siihen ei kuulu. Ja ne on varmaan semmoisia muuttuvia parametreja tässä matkan aikana. Sitä ei tiedetä nyt, mutta on hyvä pistää paperille ja muuttaa sitten, kun tiedetään, että mihinkä sitä muutetaan. Sitten toinen, mitä mä kaipasin, mä kysyinkin jo tätä niin kuin roadmapia, eli aikataulua. Se, että missä vaiheessa toteutetaan mitäkin, koska se rupeaa ohjaamaan sitten yrityksiä, että tuossa on milestone tehdä, tuossa pitäisi saada tuommoista aikaiseksi ja tuossa tollaista aikaiseksi. Ja se arkkitehtuuri ja tämä roadmap on niin semmoisia alueita. Ja sitten se, että miten tämä innovaatio säilytetään tässä. Mä ehkä mallina ottaisin tavallaan sellaista työskentelymalliksi, ehkä tämä IETF-tyyppinen, eli sinne esitetään ehdotuksia ja se käy läpi, tuleeko standardia vai ei. Ja se on tavallaan tämmöinen de facto standardointi, joka tekee sitä standardoinnista nopeamman, joustavamman, ettei lähdetä semmoista massiivista niin kuin tämmöistä hyviä konglomeraattia rakentaa. Että jotain tällaisia asetuksia, koska tämä on niin todella tärkeä. Sitten yksi semmoinen ominaisuus,
mistä mä en kuulu yhtään mainittavan, on se, että miten tämän ITS niin tämmöinen luotettavuus, miten se sietää niitä katastrofeja, mitä meillä tässä joka päivä tulee. Ja sitten nyt tämä cyber-turvallisuusstrategia on laatimassa, niin tästähän pitäisi rakentaa sellainen IT-järjestelmä, joka on turvallinen, koska siellä on niin paljon tietoa ja se vaikuttaa niin moneen asiaan yhteiskunnan toiminnoissa, että se pitäisi alusta asti suunnitella tällaisesta lähtökohdasta. Tässä muutamia kommentteja. Kommentteja vastauksia Jussin kysymykseen turvallisuuteen ja struktuuriin, onko? Varmaan tässä itse elämäntyönne tehneenä myös on tämmöisen roadmappien ja standardoiden ympäristön tekemiseen, niin se tulee erittäin tärkeä osa ITS-faktorin osa-alue siitä, että rajapintojen kehitys ja tuki, jolloin me iltapäivällä kerrotaan muutama konkreettinen asia, missä tällä hetkellä suomalaiset palvelujen ostajat tulevat organisoimaan yhteistyössä hankkeita tekemään, ja se tullaan tekemään osana ITS-faktorin alla, mutta tässä syksyn mittaan ollaan ITS Finlandin kanssa keskustelussa oikeastaan Ylisellisen Kimmon kanssa siitä, että millä tavalla tämä tuodaan osana jatkumoa siitä, että kuinka suomalainen teollisuus tulee organisoitumaan tässä tätä asiaa tekemään. Ja ikuinen keskustelu siitä, että onko ensin platformi vai ensin applikaatio ja missä järjestyksessä ne tulee, niin tässä varmaan nyt tehdään kumpaakin ratkaisua. Tehdään applikaatiokehitystä, tehdään platformikehitystä ja missä vaiheessa kuinka syntyykään sitten, niin se sitten aika näyttää loppuun. Edelleen se sama money talks, eli eurolla ostaa ja kahdella myyt, kun tähän hankkeeseen lähtee syntymään palveluita, joita loppukäyttäjät haluaa ostamaan, niin se tulee ohjaamaan tätä hanketta. Lyhyesti vielä ITS-faktorin osalta, ennen kuin mä annan Juusolle kommentin siitä, niin ITS-faktori todellakin tulee organisoitumaan konkreettiseksi hankkeeksi. Voisin tässä vaiheessa esitellä ehkä Monikan Paulamäkin Fondia Oy:stä, joka tulee rakentamaan myös ITS-faktorille niin juridiset periaatteet sillä tavalla, että ITS-faktoriin on helppo liittyä, tiedetään mitä se tarkoittaa, millä tavalla siinä mukana oleminen, mitä se antaa oikeuksia, velvoitteita, mitä se antaa mahdollisuuksia toteuttaa, jolloin me tehdään tästä ihan konkreettinen käsikosketeltava ratkaisu. Juusolla oli kommentti. Vai sulla? Joo, kiitoksia. Eli semmoinen lyhkäinen kommentti ensinnäkin näistä esityksistä, niin on siinä mielessä harmillisia, että kun katsoo niitä läpi, niin muistaa aina ne tekemättömät työt ja tekemättömät kontaktit, mitkä olisi pitänyt tehdä, mutta hyviä muistutuksia. Mutta erityisesti mulle jäi tuosta Eliaksen esityksestä tämä sähköautomaailma mieleen. Ja ehkä pikkusen mustasukkaisena katson tuonne TEMin puolelle, mutta onneksi Elias vei sen siihen suuntaan, että silloin kun autot on pysähtyneenä, niin se on TEMin maailmaa, ja sitten kun ne liikkuu, niin LVM:kin pääsee kehiin mukaan. Mutta se on semmoinen kotiläksy oikeastaan kaikille. Me nähtiin, että siellä on aika paljon hankkeita menossa, miljoonia menossa, ja siinä on ehkä se markkina vielä isompi kuin tämä älyliikennemarkkina. Mutta näiden kahden entistä parempi keskinäinen koordinointi, siellä taisi olla yksi otsikko, älyä vai sähköä. Mun mielestä ne kuuluu ilman muuta yhteen. Ja ylipäänsä tämä älyliikenne, niin mä veisin sinne enemmän ja enemmän sinne älykkääseen kaupunkiin, smart city-ajatteluun ja älykkääseen yhteiskunta-ajatteluun, että sen sijaan, että keskitytään vaan älykkääseen liikenteeseen, niin varotaan sitä, ettei supisteta tätä pelikenttää, vaan aktiivisesti lähdetään laajentamaan. Ja tässä jo supistiin Juuson kanssa, että nyt ollaan me vähän ajateltu tähän strategiapäivitykseen ottaa paremmin tämä sähköautomaailma, mutta tämän esityksen jälkeen niin viimeistään suomut tippu silmiltä. Ja ensi viikolla, kun seuraavan kerran kokoonnutaan näiden älystrategiapäivittäjien kanssa, niin lupaan, että tämäkin asia tulee esille. Eli omalta osaltani niin jo nytten sain tähän semmoista inputtia omaan työhön, että kiitoksia siitä. Ja muutenkin niin älyä tarvitaan joka sektorilla, eli laajennetaan tätä omaa osaamista, käytetään sitä laajasti ja nimenomaan se Smart City-ajattelu, niin sitä korostaisin entisestään. Kiitos.
Joo, ehkä edelleen älyliikenteen kytkeminen avoimeen dataan. Julkisuudessa puhutaan valtavasti siitä, että kuinka julkinen data pitää tehdä avoimeksi. Julkisen datan päälle pitää pystyä rakentamaan applikaatioita. Iltapäivällä käydään hiukan läpi siitä, miten ITS-Factory on osa sitä ilmiöitä, kuinka Tampere kaupunkina tulee avaamaan datansa avoimesti palvelujen käyttöön. Iltapäivällä astutaan yksi askel konkretiaan, miten tämä ITS-Factory käytännössä toimii. Se, että me saatiin tämä tilaisuus kasalle ja ollaan täällä, me ei tarvitse tätä vessapaperia muuta kuin se mun avoimessa aloitustilaisuudessa, niin tästä, että me ollaan täällä saadaan myös lounas tässä vaiheessa ja saadaan tilaisuus, niin Luotosen Ville Hermia Oy:stä, Hermia Oy, joka järjestää nämä käytännön järjestelyt, tulee lyhyesti kertomaan, mitä tapahtuu seuraavaksi. Joo, kiitoksia. Seuraavana tosiaan on vähän tällainen pidempi tauko, eli lähtien tästä kun puhe loppuu, niin päättyen kello 14.30 on sitten vapaata tutustumista demoihin ja lounas. Ja toivotaan, että osallistujat käy mahdollisimman kattavasti tutustumassa paitsi näihin sisädemoihin, niin myös tuosta Väinölinnan aukiolta löytyviin demoihin, sillä näistä jokainen demo on huolellisesti käsin poimittu muodostamaan tällaisen yhtenäisen kokonaisuuden tätä tapahtumaa varten. Ja jonkin verran kysymyksiä on tullut liittyen tähän lounaaseen. Kaikki, jotka on kirjoittautunut sisään tässä vastaanotossa, on saanut tällaisen lounaslipukkeen, mitä vastaan, minkä jättämällä tänne Juvenes Siberian kassalle, niin sieltä saa käyttää kyseisen ravintolan lounaspöytää. Ja sinne ei ole mitään koottua yhteislähtöä, eli tässä vapaan ajan aikana kukin voi omaan tahtiin käydä siellä syömässä silloin, kun parhaaksi sen katsoo. Ja tosiaan tämä ravintola löytyy sisältä tuolta Siberian rakennuksesta. Sinne pääsee esimerkiksi siten, että kun menee täältä ovesta ulos, niin kääntyy heti tiukasti vasemmalle ja etenee niin pitkälle, että löytyy tällaiset lasiovet niistä sisään. Yksi asia vielä, niin www.itsfactory.fi-sivusto on jo toiminnassa ja sinne kerätään tämän päivän materiaalit ja ne löytyvät jo sieltä, mutta pelkästään aamupäivän osalta. Eli jos haluatte olla etulinjassa kuulemassa näistä materiaaleista, niin ette voi käydä vielä sieltä katsoa iltapäivän materiaaleja, vaan täytyy olla täällä paikalla. Ja kun puheenvuoro sulkeutuu, niin materiaali lisätään sivuille. Ei varmaan tässä vaiheessa muita tiedotteita, mutta hyvää lounasta ja tutustumista demoihin.